Morjesta, se on Defe täällä. Ja keli on taas kerran mitä mahtavin. Tiedätte kyllä, kehen viittaan tässä kohtaa. Varmaan hänkin herra itse katsoo tänne. Morjes vaan. Ei mennyt kuukautta edellisestä videosta, ei mennyt kuin 28 päivää, joten aika tarkoille meni. Mut hyviä uutisia. Mun opinnäytetyö on vihdoin tehty ja palautettu. Pienet sille, klap klap. Oli se kyllä aikamoinen urakka. Kuten silloin edellisessä videossa mainitsinkin, niin sen tiimoilta ei paljon jäänyt aikaa tehdä oikein mitään muuta. Mut nyt se on tehty. Ja viimeiset muutaman päivän meitsi on vaan lorvinut. En oo tehnyt mitään. Oon nauttinut olostani eilenkin. Mitähän mä? En oikeastaan tehnyt mitään. Pelasin Battlefield 3 melkein koko päivän. Ja toissapäivänäkin nukuin 2 tuntia päivällä. Vaan siksi, koska mä voin. Ja muutenkin kun sen työn on saanut tehtyä, stressi on lauennut, niin sen pohjalta niin myöskin on väsyttänyt ja muutenkin ollut vähän tosi raukea olo. Ja tässä on ollut myöskin tosi paljon totuttelemista, koska kuitenkin miettii, että viimeisen vuoden ajan, kun mulla toi koulu lykkäytyi vuodelle eteenpäin loppujen lopuksi, sen piti aluksi olla vaan 5 vuotta, mutta anyway, niin nyt on ollut tosi outo fiilis sen suhteen, että kun ei tajua sitä, että mitään koulutöitä ei enää ole rästissä. Ei ole rästitöitä, ei ole mitään puuttuvia koulutöitä, jotka vaikuttaisi tähän valmistumiseen. Niin, tää on ollut nyt tosi outo fiilis ja vaatii vähän totuttelua. Toki mä en aio jäädä laakereilleni lepäämään, mutta nyt minä nautiskelen olostani. Koska mä en ole missään kohtaa 2015 kesän jälkeen saanut huilia kunnolla. Nyt minä huilin. Ihan sen takia, että sitten kun lähtee työelämään, niin ettei heti tule burnouttia. Se ei ole hyvä asia, se on koettu. Ja siitä on kärsitty viimeinen vuosi, kun missään kohtaa ei oikeasti ehtinyt pitämään mitään paussia. Kun ensiksi oli työt, sitten jatkui koulu ja sitten tuli taas kesätyöt ja nyt sitten on tää syksy. Mut nyt kaikki on tehty, eli meitsi toivon mukaan valmistui nytten. Tää opinnäytetyön tein niin hyvin kuin pystyin ja mun eno mulle aikana opetti, että parhaansa kun yrittää, niin enempää ei voi kukaan vaatia sulta. Ja mä oon ajatellut aika paljonkin, se on tosi hyvin mun mielestä nimittäin sanottu. Mutta joo, satuin olemaan tässä Kuusankoskella Kymijoen rannassa. Ja viikko sitten näytti vielä siltä, että lunta ei olisi tulossa ollenkaan jouluksi. Et kaikki mitä tänne on tullut tossa marraskuun alkupuolilla, niin suli pois. Mut nyt tänne on tullut uusi lumipeite. Ja täällä on nyt joku 7 astetta pakkasta. Mä oikeastaan nautin tästä. Ilma on tosi kuiva, koska se kun on ollut kylmän kosteaa, niin silloin on tosi kylmä. Tai kun on kosteaa talvella, niin silloin on kylmä. Niin nyt mä oon nauttinut tästä näin. Ja eritoten nyt täällä paistaa aurinko ihan pilvettömältä taivaalta. Niin aivan mahtava ilma. Kalastuskausi on kyllä löyty pakettiin, mutta muutama video on tulossa vielä tämän talven aikaan. Tai niin kuin tämän vuoden puolella 2 videota olisi tarkoitus tehdä. Ja seuraavat sitten ensi keväänä. Että siihen asti sitten kaikkea muuta videoa tulee. Kyllä kalastukseenkin liittyvää settiä tulee. Varmaan tulevia aiheita sitten näille kalastusvideoille talven aikaan. Taas kerran viehelaukun esittely, mutta sisältö on muuttunut viime näkemästä aika paljon. On tullut paljon uutta, on lähtenyt paljon pois. Niin aika paljon vaihtelua siis tullut. Ja sitten myöskin nämä mun kalastussettien esittely, josta mun on pitänyt pitkään tehdä. Niin mahdollisesti talven aikaan, ellei mä saa jotain visioa, miten se voisi toteuttaa siististi kesäaikaan. Joka olisi sitten ensi kesän projekti. Saattaa olla niinkin, että siinä käy noin. En tiedä, katsotaan. Ja nyt kun mulla ei ole enää mitään kouluun liittyviä velvoitteita, niin mulla on aikaa myöskin tehdä näitä videoita, joka on ihan mahtavaa, koska minun on harmittanut, että mä en ole ehtinyt tekemään. Niin sen puolesta sitten nyt siihenkin löytyy aikaa. Joka on kyllä mun mielestä ihan kiva juttu, koska tää on yksi asia, mihin mä oon halunnut panostaa lisää, mutta ei ole vaan pystynyt, koska koulu
jutut vei niin paljon kaiken ajan. Kun mä oon luovimmillani aamupäivästä, niin silloin piti joko tehdä video tai sitten tehdä koulutöitä. Niin sen takia sitten tää on ollut tällainen asia, joka vaikutti tosi paljon. Et nytkin kello on 5:30 ja meitsi on täällä kuvailemassa just sen takia, koska mä oon luovimmillani tähän aikaan päivästä. Niin sen suhteen tää on mukavaa aikaa sitten kuvailla ja muuta. Nyt kun mä itse asiassa nyt huomasin tässä näin kun käppäilen, niin nyt kun tässä näin on käppäillyt tässä kohtaa muutenkin vähän, niin huomasin, että tuossa roikkuu ongenkoho. Ongenkoho roikkuu tuossa puussa ja huomasin, että jossain tossakin tuolla noin näkyy. Porukka tykkää näköjään käydä tässä Kymijoen rannassa kalassa, mutta en mä tiedä, mä en oo koskaan käynyt tässä näin silleen ihan ongella tai muuten. Virveli on pari kertaa käynyt heittelees, mutta tosi heikot on ollut tulokset. Mut joo, kaiken kaikkiaan tää nyt oli tällään pikkunen väliraportti ja eipä siinä. Mahtavaa, että kaikki on nyt tehty ja stressi ei enää paina. Mä oon huomannut, että mä oon hymyillyt paljon enemmän nyt viime päiviin ja ollut tosi sellainen rennon letkeä ja nauttinut ihan olostani ja elämästäni. Tää on ihan mahtavaa. Joo. Eipä tässä. Kiitos, että katsoitte videon. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.